ajalta sen mukaan mitä muistan, mitä äitini kertoi. Äitini oli syntynyt Vesisaaressa, Norjassa, ja Vesisaaren takana vaan sanottiin Annijoki. Hänet oli pienenä tyttönä tuotu Petsamoon. Petsamossa oli ollut silloin 3 lappalaisperhettä. Matti Pankko, Piera Hans ja Mari-Pik Mari Larsen, jota kutsuttiin Porokuningatar. Tämän naisen luona äitini oli kasvanut isoksi tytöksi. Ja lapsuudesta asti hän jo oli kulkenut kasvattiäidensä kanssa Petsamon vuonon rannalla lohen pyynnissä. Isoksi tytöksi vartuttua hän hoiti talvella poroja, hakkasi puita ja ajoi niitä poroilla kotiin. Teki miehen ja naisen työt kotona, koska miesväkeä muuta ei ollut. Ja hänen kasvatti äitinsä oli ollut ikäihminen ja sairaaloinen. Siinä 20-ikäisenä hän oli mennyt sitten Norjaan jo keväällä aikaisin kalatöihin. Ja siinä hän tutustui eräisen suomalaisen kalastajapoikaan ja hänen kanssaan meni avioliittoon. Ja syksyllä kalastuksen loputtua ja matkustivat Kuollaan, mistä isäni oli ollut kotoisin. Sitten isäni oli ollut kirvesmies, rakentanut kalastuspaattia ja rakennut taloja ja sen yhtä toista. Hän oli kirvesmies ammatiltaan. Meidän kevään hänellä oli jo perhettä, jossa 7 poikaa ja 1 tyttö. Hän sairastui. Joku ruostenaula oli pistänyt käteen. Lääkärit ollut siihen aikaan lähitienoilla. Hän sairastui ja niin kuoli. Hän kuoli yöllä 3 aikana tai aamulla kello 3. Ja minä olin syntynyt kello 6 aamulla 3 tuntia myöhempään. Ja 2 viikkoa aikaisempaa mitä olisi ollut aika. Olin silloin 1,5 vuoden vanha, kun äitini siirtyi sitten takaisin asumaan Petsamoon. Hän laittoi pienen turvemökin sinne Vuonon rannalle, jota myöhemmin kutsuttiin Vuonon kyläksi. Sitten 1908 Venäjän keisari rupesi asututtaa Petsamoa ja lupasi jokaiselle asukkaalle 300 ruplaa, joka tuli asumaan Petsamoon. Tämän jälkeen rupesi siirtymään Petsamoon siirtolaisia, tuli Vienan Karjalasta useita satoja. Nämä asettuivat Petsamon vuonon perälle, josta muodostui myöhemmin kirkonkylä, jota kutsuttiin Parkkinaksi. Sitten viimein kirkonkylä, jota kutsuttiin Parkkinan kyläksi. Sitten Kuusamosta tuli eräs Matti Martimo. Hän tuli Norjaan kalastamaan, mutta talveksi hän tuli aina sinne Petsamoon asumaan Vuonon kylällä. Sitten tämä Heikki Karjalainen kuoli, hän jäi siihen karjalaisperheeseen asumaan, siinä oli paljon lapsia. Hän jäi siihen asumaan ja tavallaan piti niistä vain lapsistakin huolta sitten. Jo keväällä aikaisin hän meni Norjaan sinne kalastelle, hän oli oma seilipaati. Siinä kevään kesän kalasti ja sitten syksyllä hän tuli aina, tai syyskesällä ja tuli takaisin Petsamoon. Äitini keväällä aina aikaisin jo, heti kun lehti rupesi tulemaan puuhun ja puulatva, koivulatva rupesi virpoamaan, niin äitini taitteli sieltä niitä koivulatvoja, niistä laittoi vispileitä. Ja sitten myöhemmin laittoi saunan vihdaksia. Ja sitten kun alkoi tulemaan marja-aika, mustikat kypsyi niitä poimia, villoja soilta ja puolukoita. Siellä puolukoita kasvoi runsaasti aina tunturilinteitä. Sitten syksyllä hän vei Matti Martimon kanssa niitä Norjaa
ja niistä vaihtoi vähän ruokatavaraa ja toi talveksi kotiin, kuten kahvia ja sokeria ja jauhoja, yhtä sen toista vähän ryyniä talven varalle. Eihän nämä kovin suuret annokset ole näillä kesän tienesteillä, mutta talvet oli pimeitä ja synkkiä ja pitkiä. Jo elokuun 25. päivä lumenko ätkäs maa. Lähti vasta siellä juhannuksen tienoilla, lähti lumi maasta pois. Siinä marraskuun puolivälissä aurinko katosi tunturiltaan, eikä näkynyt kuin ennen kuin vasta siellä helmikuun 25. päivä. Sekin näkyi vain noin 10 minuuttia. Siellä oli Lillehammarin takana oli vuori, jota kutsuttiin Lillehammarin vuoreksi. Siihen korkeimpaan huippuun aurinko paistoi, tai aurinko kajasti vaan, kun katsoi pohjoissuuntaan, jos oli kirkas päivä. Niin talvet oli todella pitkiä, pimeitä ja synkkiä ja myrskyisiä. Luntakin oli toisinaan niin paljon, ettei mökkiä näkynyt ollenkaan lumen alta. Usein jouduimme, että ulos ei päässyt ollenkaan. Martimo tuli usein sieltä omasta mökistä, kun hän oli päässyt sen yläikkunan kautta pois ulos, että mökistään kaivannut ensin oman mökkinsä oven auki. Sitten tuli meille ja kiikkui sinne katolle tai lumihannen päälle. Sieltä huusi savukorsteenista, että meinaksi Maria on siellä elossa. Ja kun äitini vastasi uuden luukusta, huusi, että täällä vielä elossa ollaan, mutta ulos ei päästä. Kesti hetken, kun Martin oli kaivannut aikansa siellä ja sai lumen suotua ja tunnelin auki sen, että saatiin mökin ovet auki. Me päästiin taas päivänvaloa näkemään ja siitä äitini iloitsi aina, kun päästiin taas. Vielä täällä lumikinokseen vielä tukehtua. Metsänliista oli siellä runsaasti, kuten jäniksiä ja riekkoja. Äitini usein taittoi sitä tunturirinteitä risun oksia ja niistä laittoi semmoisen pyöreän aiduksen ja 2 avonaista paikkaa jätti siihen. Keskellä laittoi pari saunavihdasta keskellä sitä kierruetta ja siinä yö ja toinen jänikset meni harjantoa kulkemaan siitä niistä avun aukoista sinne renkurssin sisälle ja söivät ne saunavihdaksi ja sitten äiti laittoi saunavihdaksi sinne keskelle ansat niihin aukkeihin paikkoihin ja niin saatiin aina jänispari ja oli suuhun pantavaa. Samoin äiti teki aina kuivunoksista siellä tunturilinteisiin pieniä, sanottiin riekon ansoja ja aina kun tuosta sai sitten riekon pari ja se teimme aina päivä kerrallaan. No.